muistan, että kun tässä on 3 tarinaa, niin jokainen tarina lähti vähän niin kuin eri tavoin tulemaan. Että yksi lähti musiikista tosi vahvasti, sitten yksi lähti siitä tosi kauniista tarinasta itsessään ja sitten mitenkäs se 3. tarina lähtikään? Siinäkin oli ihan erilainen tulokulma. Mä en muista sitä, miten se 3. tarina lähti, mutta mä vaan muistan sen ensimmäisen tarinan niin kuin lähtökohdan siitä, kun oli se yksi artikkeli, mistä kerrottiin siitä, että se terapeutti nukahti vai psykiatri nukahti tämän yhden potilaan käynnin aikana. Ja mä kerroin siitä ja se oli ainakin muistaakseni yksi lähtökohdista. Sitten oli myöskin yksi niistä kuvista, niitä korttikuvista, mitä me valittiin. Niin, lokkikuva. Vaikka se ei nyt hirveästi itse lokkiin liittynyt tähän asiaan, mutta sillä vähän se kuvauskulma ja tyyli siitä kuvasta niin inspiroi just niin kuin jatkaa ja niin kuin keksiä tätä tarinaa. Et alun perin oli se idea, että kaikki 3 tarinaa alkaa samoista niin kuin kohtauksista silleen, että kuvataan niin kuin potilaan takaraivoa. Ja sitten siitä alkaa flashbackit hänen ongelmaansa. Eli mitäs ne olikaan ne teemat, mitä tässä oli? Äiti ja tytär, sitten oli näkymättömyys ja vainoharha, taisi olla toinen. Joo. Ja oliko näihin jotain niin kuin omakohtaisia kokemuksia, tai että mihinkä ne pohjautuu nämä tarinat? Pikkuhiljaa sieltä täältä muistaakseni kumminkin se oli enimmäkseen. Eikö sitä noin puoli vuotta kun me... Joo. Niin musta tuntuu, että siinä on vähän niin kuin ripaus meidän kaikkien niin kuin näkemyksiä ja kokemuksia jokaisessa, että ei ole vaan niin kuin yhden ihmisen tarina yksi osa niistä. Perttu sanoi, että sitä Jamboardia käytettiin, että sitä kautta vielä työstettiin yhdessä ja sitten että työstitte vähän niitä erikseen vielä pareittain ja itsenäisesti ja sitten taas yhdessä. Että se oli semmoista niin kuin monikerroksillista kerrontaa. Olin tässä aika lailla pelkästään näyttelijänä tai tulin sillä just aika lailla kesken, että en ollut siinä ideointiprosessissa mukana, mutta näyttelijänä kameran edessä. Oli ryhmän ohjaaja ja sitten tietysti tässä tutkijan roolissa nyt sitten myös aika vahvasti ja erinäisiä käytännön juttuja sitten hoidellut. Joo, mä oon ollut itse kanssa tässä ohjaajana tässä touhussa ja on ollut kyllä semmoisena monitoimimiehenä sitten kanssa kuvauksista ja sitten tämän lyhyt elokuvan lisäksi ollaan kehitetty tämmöinen menetelmä, mikä perustuu nyt sitten tähän elokuvakerrontaan, niin monenlaista. Minä olin näyttelijänä 3 roolissa ja käsikirjoituksessa minä olin mukana myöskin. Kirjoitin 3 tarinan Eevan kanssa melkein täysin keskenämme. Dialogi oli ainakin vahvasti minun kirjoittamia, että tiedät. Sitten mä tein kaikki ne animaatiot, ne silmät, kaikki ne. Joo, mä oon kanssa tällainen niin kuin joka paikan höylä ollut tässä, että videokalustoa ja kuvailua ja äänittelyä ja oli kyllä tosi mielenkiintoista tulla silloin. Mäkään ollut ihan niillä niin kuin ensimmäisillä kaikilla kerroilla, missä kirjoitettiin, niin sitten mä joskus tulin vaan silleen, että no niin, tästähän tulee tällainen niin kuin, elokuva. Monta kohtausta vaan ja silleen, että selvä. Heti rupesi raksuttaa mielessä ja silleen, että miten me tämä toteutetaan oikein. Lähti hyvin kunnianhimoisella otteella, mikä on oikein, niin pitääkin. Aivan ihanaa. No minä taas olen toiminut elokuvan ohjaajana, myöskin kuvakässärin kirjoittajana ja hieman näyttelijänä parissa kohtauksessa. Paha kiusaaja. Tosi. Minut komeroon kantanut. Älä nyt tykkäsit. Kuinka monesti mies heitettiin sut sinne komeroon? Aika monta kertaa. 5 ainakin. Joo. Ehkä haastavinta kumminkin oli elokuvan ohjaus paikan päälle, koska terveys ei ollut mikään paras ja kun oli kiirettä. Ja sitten myöskin
Aikaa ei just niin riittänyt. Et aluksi ajateltiin, okei, kyllä meidän riittää tää pari päivää tällaisiin kohtauksiin. Menee vähän pitempään kyllä, mitä pari päivää. Ohjaukset meni loistavasti. Thanks. Ja tietenkin sun avulla Yhdessä. yhdessä. Ja kuvakässäri meni, mä kirjoitin suurimmaksi osaksi 2 päivää putkeen, mutta tosi paljon hyppelehti. Ja muutaman kohtaan valitettavasti se meni sitten inspiraatiolla, mutta sekin onnistui tosi hyvin, koska ollaan tosi paljon pohdittu muutenkin jo etukäteen ja puhuttu, että miten kohtaukset toimis ja muuta sellaista. Ja näyttelijät tosi hyvin onnistu siinä. Ohjaus oli kyllä ihan uusi juttu sille, että täysin projektissa, mikä on ollut erikseen koulustani, josta mä olin sitten valmistunut just vähän aikaa ennen kuin me aloitettiin tämä projekti. Ja sitten toi tosi hyvä kokemus. Että oli tosi mahtavaa löytää heti valmistumisen jälkeen melkeinpä tämän projektin ja sitten osallistua siihen. Ja nyt 5 vuotta ollaan tehty tätä aika ahkerasti. Ne. No minä olen tässä nyt sitten tämä pääosan esittäjä, kovan onnen tämmöinen terapeutti ja vihoviimeinen V, jos näin voi sanoa, niin se alunperinhan mun piti olla tässä vaan pelkästään silleen, että backupina, että tavallaan tämmöinen niin varmuuden vuoksi paikalla, mutta sitten huomattiin, että siitä puuttui sitten tämä miesnäyttelijä ja sanoin, että olen mielellään toinen vaihtoehto, mutta kyllä siinä nakki napsahti ja minusta tuli se pääosan esittäjä sitten. Ja kokemuksena oli siinä mielessä uusi, että itse mulla on tätä mediataustaa sen verran, että on ollut tuon kameran toisella puolella, mutta nyt oli tällä puolella sitten. Ja tosiaan vähän vaadin, että tosiaan kamera käy oikein ja siinä ei tule semmoisia teknisiä virheitä. Ja kokemuksena oli mielenkiintoinen kaiken kaikkiaan ja hyvä porukka oli. Et siinä mielessä voin sanoa ihan ylpeänä, että tällä porukalla oli mukava. Mä näyttelin käsikirjoittamaani tekstiä. Sit mä otan toimistohommissa esimerkiksi etsin noita sivuosan näyttelijöitä ja sitten tekee prosessikuvauksia ja sit muuta semmoista suunnitelmajuttuja ja yhtä julistetta ja se oli harjoittelussa ja sitten oma tausta on että mä oon tehnyt paljon musiikkia ja sitten vähän näytellyt teatterissa aikaisemmin, niin oli sitä näyttelykokemusta, että se oli helppo hypätä siihen rooliin ja sitten jos olisi ollut ehkä aikaa enemmän, niin olisi voinut olla mukana tekemässä musiikkiakin, mutta oli mukava rokki. Jutuista tuosta tuli mieleen, että just niin kuin näyttelijät, että meillä myöskin sairastui näyttelijä ja sitten Noje tuli hänen tilalleen ja että jos Noje esitti 3 roolia. Ehkä tämä oli niinku erityinen tapa tehdä, kun me tehtiin oikeastaan kaikkea yhdessä. Ja sitten jos joku ei pystynyt tekemään tai tuli joku poissaolo, niin sitten oli joku toinen, joka hyppäsi niinku siihen puikkoihin ja se oli niinku tosi hieno tapa ja se oikeastaan, että pystyy paikkaamaan toista, niin pitää olla itse hyvin sisällä silloin siinä koko prosessissa, että mitä ollaan tekemässä. Meillä on aika kiireellisissä tilanteissa just oli käynyt, että okei, nyt nopeasti joku tilalle, miten tämä nyt hoidetaan. Terapeutitkin tarvii terapiaa. Mielenterveysasiat ei pitäisi olla tabu, vaan niistä voisi ottaa keskusteluaiheeksi. Joka ikinen ihminen tarvitsee terapiaa ja välillä terapia voi olla huono kokemus joillekin, mutta loppujen lopuksi pitää löytää se oikea ammattilainen itselle, että ei kaikki terapeutit käy kaikille ihmisille, että pitää löytää itselleen se oikean ja sitten käsitellä omat ongelmansa. Tyyli tässä Wilhelmissä, niin se tuli ihan automaattisesti. Sitä keskusteltiin kerran ja sitten seuraavalla kerralla kun nähtiin, niin minulla oli kaikki Wilhelmin kamat päällä. Se meni heti nappiin. Se meni niin kuin, ymmärsin asian oikein. Ja se vaatetus oli tosi tärkeä, että oli tavallaan myös se, mikä nimenomaan se tyyli näyttäytyy ulkopuolelle, että se oli myös vaihtoehtoja, niin mulle se jotenkin, sit se loksahti silleen, että jes, tossa on Wilhelm.
Varsinkin kun Wilhelmin piti olla ihan tosi semmoinen sivuhahmo alun perin. Ja sitten hänestä tulikin oikein niin kuin runko koko tähän niin kuin elokuvaan. Se oli nimenomaan sivuhahmo, kun se oli sen kirjan ääressä. Hän on se, kuka pitää no kaikki tarinat yhdessä. Niin hän on se päähahmo. Et pikkasen yritettiin lääkkeiden avulla, toisen terapian huoneeseen menemisen avulla näyttää, että silläkin on omat ongelmansa. Ja että hänkin taistelee niitä vastaan, mutta silti haluaa kumminkin auttaa, yrittää auttaa muitakin heidän omien ongelmansa kanssa. Esimerkiksi lääkkeen noston avulla. Niin kuin ketään ei saa tuomita niin kuin ammatin tai minkään muunkaan perusteella, että voi vaikuttaa sitä terapeutilla. No sillä on nyt kaikki langat käsissä ja se häntlää oma elämänsä, kun se auttaa muita. Mutta siellä taustalla voi olla, että se pystyy auttamaan muita, mutta sitten oma elämä ei olekaan silleen. Ja mikä tuli myös ehkä noissa muissakin hahmoissa silleen, että siellä tuli niitä flashbackkejä, niin sitten näkee, että mikä siellä taustalla sitten on ollut niin kuin syynä, mitä on joutunut kokemaan. Niin ehkä just semmoinen, että ketään ei saa silleen don't judge book by its cover, vai miten se menee silleen. Joo, se on ehkä tärkeä näkökulma just se, että asioille on syynsä, että ei kukaan voi huonosti ilman syytä, vaan oli hyvä, että oli niitä flashbackkejä näki, että mikä siihen on johtanut. Ja tuo oli makea, miten mulle näyttäytyi siis se terapeutin ja muutenkin se punainen lanka, että se vaan niin kuin ilmestyi, se vaan niin kuin tuli semmoiseksi. Totta kai se piti kirjoittaa ja se piti niin kuin miettiä, että miten, mutta se, että aika kaunis tarina yhtäkkiä tulikin tavallaan niiden yksittäisten tarinoiden niin kuin lomaan siitä sellaisesta, että pitäisi päästä yli siitä semmoisesta ylpeydestä, vähän niin kuin on semmoinen termi kuin auttajan varjo, että terapeutti, että miksi sinä vaikka autat muita, että terapeutilla saattaa olla, että hän lääkitsee jotain omaa tarvitsevuutta sillä, mutta se, että hän myös itse uskalsi olla nöyrä ja oli myös rohkea siinä, että hei, mä tarvitsen myös itsekin apua, niin jotenkin aika makea muistutus siitä, että aika usein musta tuntuu, että me sorrutaan siihen, että en minä purraa hammasta vähän niin kuin liian pitkään. Jotenkin siihen, että... Ja toisekseen se, että me tarvitaan muita, että me ei yksin pärjätä siinä. Asioita, että se tosi riippuu katsojasta, että jokainen päättää itselle, että onko se tämä tarina täysin synkkä vai onko tässä sitten sitä, että näkeekö hän toivoa ja näkeekö hän siinä just sitä yritystä parempaan. Niin, ja sittenhän siinä on vähän sitäkin ajatusta, että oliko ne kaikki asiakkaat edes todellisia. Sekin jää katsojien päätettäväksi. Kun se meni sinne niin kuin sen toisen terapeutin luokse, se päähenkilöterapeutti, koska tavallaan siinä tuli just se, että niin kuin, en tiedä, no ehkä just nöyrty tai just silleen, että koteessa, että tarvitsen apua, menen hakemaan sitä, niin siinä tuli semmoinen, että jotain ehkä loksasi kohdalleen. Se oli hyvin rakennettu se kokonaisuus siinä, että ensimmäinen tarina vielä oli, vaikka ensimmäisessä tarinassa oli vielä sitä ylpeyttä, että ei ole koskaan mun tilanne ja tästä nyt sitä toi sulle oikein hienosti. Ja seuraavalla kerralla seuraavan potilaan aikana, eli minun aikana, kolahti jo silmät kohti. Ja omaa todellisuutta. Jep, että todellisuus alkaa vähän murtumaan ympärillä, että ehkä tässä tarviikin apua ja sitten se viimeinen tarina kolahti vielä enemmän niin kuin liian lähelle kotiin ja osui sydämeen tämä tarina, niin sitten ehkä siinä vaiheessa sitten terapeutti vihdoin sitten ymmärsi, että tarvitsee oikeasti sitä apua ja ehkä se on sellainen hyvä kokonaisuus. Mulle henkilökohtaisesti just, että mä aion hakea ensi vuonna ohjaajakouluun ja tämä oli just niin kuin hyvä mulle kokemus ennen sitä official-opiskelua. No ensimmäinen näyttelijäsuoritus minulle. Hyvin onnistui, joo. Olen itsekin sitä samaa mieltä. Että en arvannut, että se olisi mennyt niin helposti. Mutta... kirjoittaa elämänkertaa. Sitä on nyt noin 50 sivua kirjoitettuna. Sitten mä kirjoitin uusia runoja ja kävin sit lausumassa yhdessä tapahtumassa niitä runoja ja sitten kirjoitin uutta musiikkia semmoista, että luovan kirjoittamisen pari vei aika. Tämä oli sillä tavallaan ensimmäinen niin kuin kameran eessä oleva semmoinen niin kuin näyttelijäsuoritus, niin musta oli jotenkin
tosi siistiä päästä tekemään se varsinkin niin kuin tässä porukassa, kun tuli semmoinen, just mitä puhuttiin, turvallinen olo, että tosi paljon jännitti, kun tuli tänne ensimmäistä kertaa, että mitähän tästä tulee, että en ole ikinä ennen ollut kamera eessä, että meinköhän mä ihan jökkiin. Mutta sitten kun kaikki oli niin kannustavia ja sitten oli ohjeet oli selkeät ja sitten ei saa itse käyttää sitä niin kuin omaa taitoa siihen suoritukseen, niin sitten tuli semmoinen, että okei, että kyllä mä osaan tämän, kyllä mä niin kuin pystyn tähän, kyllä mä voin jatkossakin tehdä tätä, että se ei ollut semmoinen musertava, että ei ikinä enää pysy siellä teatterilavoilla. Että oli semmoinen kannustava, just mitä Eevakin, että aion kyllä jatkaa ja toivottavasti myös kehittyä sitten. Tämä on ollut semmoinen, siis jokainen prosessi on aina ihan niin kuin uniikki, että ainutkertainen homma, mutta tämä on ollut sellainen, mistä mä oon pitkään haaveillut tämmöisestä prosessista tehdä yhdessä tällä tavalla. Kaikilla nuorilla, jotka tässä on mukana, on niin kuin aivan erityistaitoja. Te olette kaikki tosi taiteellisesti lahjakkaita. Se on ollut ihan mahtavaa, että on voinut kokeilla kaikkea ja niin kuin tosi rohkeasti olette lähtenyt kokeilemaan. Ja se yhdessä tekeminen, se on niin kuin ollut se kaikista ihaninta tässä, että me Karoliinan kanssa ei tiedetty, mitä me lähdettiin tässä tekemään. Eli tämä koko projektihan lähti siitä liikkeelle, että mitä nuoret itse halusivat. Tähän perustui siihen ajatukseen, että kirjallisuusterapia on toiminut hyvin ja itse olen sitä pitkään tehnyt ja halusin sitten kokeilla vähän erilaista. Ja ehkä semmoinen leimallisin ero kirjallisuusterapian verraten tässä on se, miten kauhean tärkeää se tekniikka on ja se, että miten paljon vaativampaa se teknisesti on tämmöisen tekeminen, että ei voi noin vaan yhtäkkiä päättää, että tänään tehdään elokuvaa, vaan tarvii välineet ja tarvii osaamisen. Se tavallaan, kun tuli ensimmäistä kertaa tällaiseen, niin sitten sai tavallaan kokea kaikki ne osat, mitä kuuluu niin kuin elokuvan tekoon, että oli niin kuin kuvaus, sitten oli oottelua, mikä kuuluu siihen, ja sitten oli tosi hieno tekniikka, oli kaikki valot ja kaikki. ja sitten oli vielä se jälkiäänitys, niin kuin tavallaan kaikki, mitä niin kuin kuuluu semmoisen ison tuotannon elokuvaan, niin sitten sai kokea ne kaikki kerralla, mikä oli tosi siistiä. Jos nyt niin kuin näistä, mikä tässä oli semmoinen haastavinta, niin oli kyllä ilman muuta aikatauluttaminen. Että se oli vaikeaa, etenkin tässä kuvauksissa. Niin ei voinut itse niin kuin mitenkään ajatellakaan, miten aikaa vievää se on. Tai sekin hetki, että meillä meni varmaan tunti siihen yhteen terapeutin kohtaukseen, kun mä katson, että nyt tulee kohta pimeä, että tämä aika vaan loppuu tässä kesken. Ja se ei niin kuin mene vaan jotenkaan eteenpäin. Mutta niin kuin Karoliina sanoi, niin suunnitelmat meni uusiksi tosi usein, mutta aina sieltä siitä löytyi jotain. Niin kuin... Tästä tulee vaan mieleen flashbacks oikeasti, kun muistelee kuvausprosessia. Stressiä siitä ikkunasta. Onko se nyt oikea valo? Valo loppuu! Ja sitten kun me ei menty sitä kronologisessa järjestyksessä, niin kuin ei pidäkään tai ei kannata, niin sitten ollaan silleen kunnon sellainen niin matemaattiset kaaviot mielessä kaikilla silleen, että missä vaiheessa tehdään mitäkin, että me saadaan se jatkumaan. Koko ajan käy kuvaukässäriä läpi, että oliko tässä vielä sitä ikkuna, näkyykö se ikkuna tässä vielä? Ja sitten kun huone, vaikka se olikin ihan semi-iso, niin aina silleen, okei, nyt on tämä kohtaus, niin koko ryhmä liikkuu vaan nurkasta toiseen koko ajan. Lähdetään tavallaan hyppäämään semmoiseen pimeyteen ja laitetaan samalla se lankku siihen jalalle, kun astutaan. Ja katsotaan, onnistutaanko. Niin se oli tosi jännittävää nähdä. Ja me vaan iskettiin niitä lankkuja sinne ja improvisoitiin. Ja... projekti tehty ja se on just se hieno kokemus. Et vaikka jos olisi käynyt niin, että ei näytetä missään tai mitä, niin tämä on meillä omassa kokemuksessa, omassa portfoliossa, omassa muistossa, että tulla niin kuin esille, näyttää omat taidot ja kertoo mielenkiintoinen tarina, mistä joka ikinen niin kuin katsoja voi löytää itselleen tiettyjä juttuja, mistä se tykkää, mitä se tulee miettimään, pohtimaan omasta elämästä, että jos löytää samoja juttuja leffassa ja itsessään. Eeva sanoi, niin tämä antaa ehkä kaikille jotakin, että tässä ei ole ehkä jotain yhtä semmoista, niin kuin, että mihin tämä tähtää, että jokainen saa just poimittua sieltä semmoisia asioita, mitä itse haluaa nähdä siinä ja saa samaistumispintaa, vaikka ihan semmoista yksittäisistä pienistä hetkistäkin, että ei välttämättä edes koko sitä tarinasta, vaan ehkä jostakin pienestä hetkestä siinä tarinan sisällä.